Vittu mä mäyhytän näitä alas täällä niin vituusti. Mun pitää näyttää toi klippi sul kyllä tän matsin jälkeen. Fuck! Joku tuli kostamaan! Joo, hakkas mun lekal paskaksi. Ei väliin. Sitten jatketaan vittu. Vittu! Siinä oli maassa. Ei mitään, mä tuun pelastamaan. Et sä pysty tässä 10 ajaa vittu. Haista sun pelasta. Fuck! Mä Siinä oli oikeesti tapoin, 10 joo, äijää. mä tapoin siitä aikaisemmin oikeesti 10 äijää. Se oli niitten spooni. Ja mä haluan näyttää sun sen. Mä uppaan sen tän jälkeen.